Joskus rahat ovat eläkeläiselläkin niin vähissä, ettei tiedä, miten pärjää seuraavaan eläkkeen maksuun. Jos tällainen tilanne tulee eteen, eikä sinulla ole säästöjä, voit olla oikeutettu toimeentulotukeen. Sitä voi saada myös maksusitoumuksena esimerkiksi lääkkeisiin. Käydään läpi perusasiat toimeentulotuesta. Toimeentulotuki on viimesijainen taloudellinen tuki, joka kattaa elämän perusmenoja. Toimeentulotuki muodostuu 3 osasta: perustoimeentulotuesta sekä täydentävästä ja ehkäisevästä toimeentulotuesta. Perustoimeentulotukea haetaan Kelasta, kun taas täydentävästä ja ehkäisevästä toimeentulotuesta vastaa hyvinvointialueen sosiaalihuolto. Täydentävän ja ehkäisevän toimeentulotuen myöntäminen perustuu harkintaan ja sitä voi hakea sellaisiin menoihin, joita Kelan perustoimeentulotuki ei kata. Käydään läpi, miten perustoimeentulotuki lasketaan ja mitä menoja siinä huomioidaan. Kela ratkaisee oikeuden perustoimeentulotukeen tekemällä laskelman hakijan tuloista ja menoista. Oikeus tukeen syntyy, jos perustoimeentulotuessa hyväksyttävät menot ovat suuremmat kuin tulot. Tuen määrä on erotuksen suuruinen. Tuloja ovat hakijan ja hänen perheensä käytettävissä olevat nettotulot, eli tulot verojen jälkeen, ja varat, esimerkiksi pankkitilillä olevat säästöt. Perustoimeentulotuessa hyväksyttävät menot jaetaan perusosaan ja muihin perusmenoihin. Perusosaan sisältyvät tavalliset arjen menot, kuten ruoka ja vaatteet, käsikauppalääkkeet, hygieniatuotteet, siivoustarvikkeet, paikallisliikenteen liput, sanomalehden tilaus, puhelin- ja nettiliittymä sekä harrastus- ja virkistystoiminta. Muina perusmenoina otetaan huomioon kohtuullisen suuruisena muun muassa asumismenot, kuten vuokra ja vastike, vesimaksu, sähkö- ja kotivakuutus, tietyt julkisen terveydenhuollon menot, kuten terveydenhuollon ja suun terveydenhuollon asiakasmaksut, reseptilääkkeet ja Kela-taksin omavastuuosuudet. Muina perusmenoina voidaan huomioida myös välttämättömät muuttokustannukset ja vuokravakuus sekä välttämätön henkilötodistus. Tiesitkö, että voit hakea perustoimeentulotukea myös maksusitoumuksena esimerkiksi silmälasien tai hammasproteesin hankintaan? Kela voi myöntää perustoimeentulotukea maksusitoumuksena silmälasien hankintaan, jos ne ovat silmäsairauden tai puutteellisen näkökyvyn takia tarpeelliset. Maksusitoumus kattaa näöntarkastuksen, linssit ja kehykset. Silmälasien hankintaan voi saada perustoimeentulotukea pääsääntöisesti 3 vuoden välein, mutta erityisen painavasta syystä tukea voidaan myöntää useamminkin, esimerkiksi jos silmälasit rikkoutuvat tai näkö heikkenee. Jos optikko ohjaa sinut silmälääkäriin, koska ei voi itsenäisesti määrätä silmälaseja, hän kirjoittaa siitä todistuksen, jonka perusteella voit hakea maksusitoumusta myös silmälääkärikäyntiin. Kela voi myöntää perustoimeentulotukea maksusitoumuksena myös hammasproteesiin. Maksusitoumuksen hakemista varten tarvitset myös hoitosuunnitelman ja kustannusarvion, jonka on laatinut julkisen hammashoidon hammaslääkäri. Käydään lopuksi läpi, miten toimeentulotukea haetaan. Toimeentulotukea voi hakea Oma-Kelassa tai lomakkeella toimeentulotuki. Toimeentulotuessa ei ole takautuvaa hakuaikaa, vaan tukea voi hakea kuluvalle kuukaudelle tai seuraavan kuukauden alusta. Tukea voi hakea kerralla useammalle kuukaudelle
jos hakijan olosuhteissa tai tuloissa ei ole luvassa muutoksia. Hakemus käsitellään 7 arkipäivän kuluessa siitä, kun hakemus ja kaikki tarvittavat liitteet ovat saapuneet Kelaan. Jos saat myönteisen päätöksen, sinulle myönnetään yleensä myös sähköinen maksusitoumus apteekkiin. Tällä maksusitoumuksella voit ostaa lääkkeitä, jotka on määrätty reseptillä sairauden hoitoon.